No niin, huomenta. Vittu mikä olo. Ihan hirveä olo. Joo. Tää video sitten putkahtaa tossa kohta. Mä menen tästä vielä takaisin nukkumaan kyllä kohta ihan tässä. Ja mä ajattelin, että jos mä 2 tuntia vielä nukun ainakin, niin sen jälkeen mä putkautan tän videon sitten. Ei sitä huomaa, että kyllä tää nyt 2 tunnin sisään tulee tää video, eli joo. No silloin kun sä kattelet tän, kun sä tätä videoa kattelet, niin siitä on kulunut se aika, että tää video on nukkunut ja video on putkahtanut ulos. Joo. Eli laitetaan terveisiä tämmöselle kun Tulosen Sami, sitten mitä tässä nyt saamani, kun mä olin niin kännissä, että mä tiedän mitä mä oon kirjoitanut tänne. Ainakin täällä lukee, että Rantsulta terveisiä Ylermille. Oli ainakin, joo. Sitten täällä on toi Reino Lappi ja Äpäsen Keijo, niille terveisiä lähtee. Sitten joku, no Töysän ainakin leve joku. Ja sitten joku N-selkä, joo. Ja en mä oikein tiedä sitten, joo, sori jos nyt nää huonosti tulee nää terveiset, mutta on niin hirveä krapula ja hirveä olo, mä en muista yhtään mitään. Joo, yhden fanin kanssa tai niin, niin sen kanssa oltiin tossa Facebookissa ja sitten me lähdettiin Tiny-chattiin ja Tiny-chattiin se vedettiin ja ihan mukavasti meni Tiny-chatissakin ilta sitten ja loppuillasta mä en muista yhtään mitään. Joo, nyt mä ajattelin ennen kuin mä lähden nukkumaan niin jotain pitäisi jotain juotavaa, mulla ei ollut juotavaa tossa, ei ollut kylmää vettä, ei limua, ei mitään. No mä ajattelin, että mä jotain maistan, otan sitten tai syötävä, jos pystyy syön. Mä ajattelin syödä tällaisen. Milbonan mummon tekemää tämmöstä jogurttia, kun tää nyt on tällaista kirsikkajogurtti. Rasvapitoisuus 2,7%. Ainekset jogurtti. Kirsikkavalmista 20%. Hapankirsikka 13,5% sokeri, tiivistettä valmistettu hapan täyteestä, joo. Tää taisi jotain kirsikka mummon jonkun mummon tekemää Milbora jogurttia. Niin kuin ne sanoo, että tämä on äidin tekemää ruokaa, niin nyt on sitten mummon tekemää jogurttia. Joo. Lähdetään se, kun ettei puhuta paskaa enempää, niin lähdetään jo yli 5 minuuttia kohta puhuttu paskaa. Lähdetään maistelemaan. Jogurtti sinässään, onko tää miltään maistuu? Täällä on jotain, siellä pohjallakin on jotain tollasta. Siinä on sitä, annetaan sekoitetaan sitä vähän, että se tulis pohjalta sekaisin. Toi kirsikkakin tulisi tähän esille. Juman kautta, että ei maistu millekään tää jogurtti.
Tää tarvitsis sokeria ja makuja niin saatanasti. Maustamatonta jogurttia. Sen takia, kun se on tänne pohjalle ton kirsikan laittanut, että sitä kirsikkaa saa tuota pohjalta. Tähän jogurttiin sen taas tätä. Ei oikein vieläkään tuu makua. Vähän toi kirsikkainen yrittää tulla tuota, toi muuttuu värikin. Sanotaan jogurtista hemmoset no ei tää oikeastaan mitään maksanutkaan, niin se on hyvä. Hinta oli kohdallaan, ei oikein maksa mitään, niin ei ainakaan mene rahat hukkaa. Mitä mä sanoisin, sanotaan nyt noin just 3/5. No, hyi hitto. Ei mikään kovin hyvä jogurtti. No onneksi tää ei maist, niinku, paljon ois maksanutkaan mitään. Mitähän tää jogurtti ees makso, mä ees muista. Voihan mä sen tästä lukasta kattoo tästä Lidlin. Voisi tosta kattoo äkkiä, mitä tää makso. Milbona. Milbona jogurtti. Milbona. Ei, se on toi, sorry, Milbona oli yksi jogurtti. Omena kiivi oli 45 senttiä. Tossa Milbona. Hetkinen, ei se voi. Voiks se olla? Hetkinen. Mikä Ei tästä oikein saa selvää, että mitä se maksoi. Voi ei se voi 72 senttiäkään maksaa. Joo, ei se niin paljon ollut. No ei tää ollut kuin joku 33 senttiä tai siinä alle 45 senttiä ainakin. Joo. Sitten tää video voisi ottaa täältä. Ottakaas nyt. Tämmösen. Ihan hyvä omenapiirakka. Tuo olis tommonen juusto, nyt sun pitäis nyt ota. Sit mulla on tätä Milbonaa toinen tuote, mut mä en sitä nyt maista. Eli olis tämmönen tuote. Tää voi olla vähän raikkaampi, mutta maistellaan tätä sitten vähän ajan päästä. Vaikka sitten kun ollaan herätty, niin maistellaan sitten, mennään hetkeksi nukkumaan ja nukutaan ainakin pari tuntia ja sitten aletaan laittaa video purkkiin ja tässä on puhuttu 9 minuuttia. Joo, mä alan lähteä nukkumaan vielä ja sitten kohta laitan videon putkahtaan esille ja maistellaan toi toinen jogurtti sitten, kun ollaan herätty, että hyvää lauantaita vaan. Eli perjantai meni vähän kärnisissä oloissa ja pahoittelin tosta terveisistä. Nyt on semmonen krapula ja muistioni eilen niin perseestä. Oli semmonen känni, että ei mitään rajaa, kun vetelin sen jallun, yhden jallun tossa illan aikana naamariin, niin kyllä muisti oli kyllä niin katkolla, että ei mitään rajaa ja lämmöstä. Ei se mitään. Oli ihan mukavaa olla pitkästä aikaa testata tota Tiny Chatia. Mä en oo sitä itse testannut, niin on ihan hieno.
Kyllä. Joo. Ei tässä sen kummempaa. Niin mä lähden nukkumaan ja se olisi tässä. Laitetaan video sitten parin tunnin päästä eteenpäin. Ja maistellaan sitten, ennen kuin pistetään video eteenpäin, niin toinen jogurtti. Ja pistetään sitten video esille. Mä alan tässä painuun sänkyyn ja hyvää aamua vaan kaikille, jotka on noussut ylös. Ja hyvää aamua sitten niille, jotka vasta heräilee sitten myöhemmin. Joo. Ei tässä sen kummempaa. Eli nyt nukkumaan ja noin 2 tunnin päästä lähdetään laittaa video eteenpäin. Näin kuin näin tunnelmin täältä tähän. No niin, iltaa vaan. Haamari. Joo. Nyt tuli 2 tuntia nukuttua ja mä lautsiko mikä krapula. On kyllä semmonen olo, että uhua. Saamari. Vielä varmaan vähän väsyttää. Mitä sitä kattelis tekis tänään? Ei oikeastaan jaksa yhtään mitään. On niin semmonen olo, että huhhuh. Safkaakin vois kohta laittaa. Eli ranskan pottoi. Noita tämmösiä ihmeitä, ei ranskalaisia, vaan semmosia niinku vähän kuin lohkoperunan näköisiä pottuja ja kasviksia ja nuketteja, karanukettia. Joo. Nyt meillä olisi testissä tää, niin kuin mä lupasin, tää Milbonan tämä testi. Et minkälainen tää on. Mä oon kautta, että tää jogurtti on ihan, ei maistu millekään. Ihan maustamatonta jogurttia, jossa ei ole sokeria eikä mitään. Ei, on siinä vähän sokeria, mutta ei oikeastaan juuri mitään, niin täytyy sitten sekoittaa tää toi pohja tuolta. Toi pitää sekoittaa tähän jogurttiin niin, että se tulee makua. Eli toi pohja lähtisi sekoittuun tuolta. Joo. Nyt tulee makua. Tää on hyvämpi. Tää jogurtti on raikkaampi. Kuin se edellinen. Joo. Tällä jogurtille mä voin antaakin. No. Katsotaan, että tääkin on ihan hyvä jogurtti. On tää pikkusen parempi, että tää saa kans 3/5, mutta silti tää on parempi jogurtti. Tää pitää sekoittaa, mutta ei näin silti näin on niin hyviä nää jogurtit. Joo. Joo, kun tätä on vaikea sekoittaa, mutta ei se mitään. Ihan ok, huijalas. Noin. Sitten. Nyt sit meillä olisi testissä. Tämmönen. Eli. Tämmönen. Milkki. Jotain joku maito. Milk. Milk chocolate, fruit ja nut. Eli joku maito, kaakaolatte, joku fruitti, joku tämmönen mustikkainen, kun tää on. Mustikka. Onks tää nyt mustikkaa? Tää on. Ja pähkinää. Tällaista. Ois testissä nytte. Ei ollut, tuli aika halpa suklaalevy.
yleensä suklaatlevyt on aika siellä tietyissä hinnoissa. No niin. Voi taas maistamaan, minkälaista suklaata tää sitten on. Tämmöstä. Meidän sanoisin. Aika pähkinämäinen suklaa tää on. Aika pähkinämäinen. On. Onks tää nyt tota... Finn. Mitä ei, onks tää rusina vai mikä toi on? Niin tässä ainakin Finnissä lukee, että rusinaa ja hasselpähkinän sisältävä maitosuklaa. Ainekset, sokeri, rusina, 18%, kaakaoraso, ravinto, maitojauhe ja niin edespäin. Eli siinä lukee Finn. Rusina ja hasselpähkinän sisältävä suklaa, maitosuklaa. Niin sanotaan tässä, mutta ihan tämmönen onko tossa nyt toi rusina näkyy sitten tossa? Joo. Ja tossa sitä pähkinä, tää on runsaasti tämmönen pähkinämäinen suklaa. Mitä mä nyt sanoisin? Aika liian pähkinämäinen maku. Toi... Ei toi... Rusina ei tuu tuota esille hirveesti. Eli... Mitä mä sanoisin? Ei oo. Ihan ok. Ihan, jos halutaan suklaata, niin ihan ok. Ok suklaa. Ei mikään niin kovin hyvä suklaa. Suklaa, mutta ihan ok. Eli... Jos halutaan, niin on halpa hinta. Ja suklaamaku on ihan... Ei nyt... Mitään niin parissa suklaata on, mutta... Kyllä sinun ainakin hetkeksi suklaahimon vie, jos jotain hyvää suklaata haluu, niin vie pois, mutta sanotaan nyt semmonen just annetaan se, annetaan 2/5, joo. Joo, 2/5 ja mä jatkan tästä ja mä ajattelin, että jos tosta sitten alkais kattelee vaikka sitä Nikke Nakkartonia. Sehän oli 3 tunnin CD. Jos sitä tossa kattelis tänään. Joo. Ei tässä sen kummempaa. Eli hyvää lauantaita vaan kaikille. Ja minä poistun tästä takavasemmalle. Ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.